Mä olen tosiaan sosiaali- ja terveysministeriöstä ja yritän tässä nyt vähän yleisemmällä tasolla kertoa, minkälaisia erilaisia sopimuksia valvotaan ja miten niitä valvotaan ja miten sitten Suomessa ministeriössä, nyt lähinnä puhun tietysti sosiaali- ja terveysministeriön näkökulmasta, mutta laajemminkin sitten varmaan tulee tuossa Kaisa Tiusasen esityksessä jälkeenpäin, miten valtioneuvoston tasolla. Ja tässä on nyt valotettu näitä Euroopan neuvoston sopimuksia, niin tässä nyt lyhyesti vain otsikkotasolla, että mitä kaikkia sopimuksiin me olemme sitoutuneet, eli ratifioineet, ja mitä sopimuksia meidän tulee ottaa huomioon, kun teemme lainsäädäntöä täällä sosiaali- ja terveydenhuollon alueella. Eli mun perusviestini ja lähtökohtani on, että kyllä ministeriössä erittäin tarkasti katsotaan myös näitä ihmisoikeussopimuksia, perus- ja ihmisoikeussopimuksia ja myös sitten meidän perustuslain perusoikeuksia. Niitä pyritään oikeasti mahdollisimman hyvin saamaan myös kansalliseen lainsäädäntöön. Sosiaali- ja terveysministeriö on vain, ja ministeri ja peruspalveluministeri ovat valtioneuvoston jäseniä ja sitten loppujen lopuksi valtioneuvosto hallituspoliittisilla linjauksillaan päätyy, mitä asioita viedään ja miten eteenpäin. Virkamiehet eivät saa kaikkea, mitä sinne muistioihin ja muihin perusteluihin on viety. Eli sen haluan nyt tässä puolustuspuheena todeta, että tuntuu vähän niin kuin salta vastaajana täällä, että kun ei tehdä hallituksessa mitään, mutta että näin se vain on, että ministeriön virkamiehet valmistelevat, tekevät hyvää perusteellista selvitystä ja yritetään niitä saada eteenpäin, mutta aina me emme valitettavasti onnistu. Tässä näitä Euroopan neuvoston sopimuksia vielä lisäksi. Nämä varmasti tulee teille nämä diat, eli en rupea näitä nyt erityisesti tässä avaamaan, mutta että näitä kaikkia sopimuksia todellakin seurataan, kun säädösvalmistelua toteutetaan, valmistellaan. Tehdään erilaisia arviointeja, selvityksiä, työryhmätyöskentely. Tämä varmasti tuntuu, että laiva kääntyy hitaasti sen jälkeen, kun näitä suosituksia on saatu eri komiteoilta, mutta kyllä ne kuitenkin vakavasti pyritään ottamaan. Ainakin ne suositukset, sen vuoksi siinä juuri täytyy tehdä se arviointi, että joissakin tilanteissa on selkeästi sitten jossakin valvontakomiteassa tullut väärin ymmärrys meidän järjestelmästä, koska tämä meidän Suomen sosiaali- ja terveydenhuollon järjestelmä poikkeaa niin paljon noista eurooppalaisista järjestelmistä. Meillä on asumisperusteinen järjestelmä. Se asettaa jo erilaisia velvoitteita kunnille kuin mitä sitten on muissa maissa. Eli tässä sitten määräaikaisraportoinnit on niitä tärkeitä välineitä, joiden kautta pyritään entistä paremmin selkiyttämään sitä meidän järjestelmää ja sen näitä ulottuvuuksia, että miten niiden eri lainsäädäntöjen kautta on pyritty toteuttamaan niitä kansainvälisen ihmisoikeussopimuksen artikloja. No sitten näistä YK-sopimuksista on nyt todella viimeaikaisia ollut tämä, mistä on paljon ollut keskustelua, tämä vammaisten henkilöiden oikeuksista tehty yleissopimus. Sitähän Suomi ei ole vielä voinut ratifioida. Meillä oli sosiaali- ja terveydenhuollon itsemääräämisoikeutta koskeva lainsäädäntö viime kaudella eduskunnassa, mutta sitä ei ehditty perustuslakivaliokunnassa loppuun asti käsittelemään, joten se laki raukesi ja eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunta totesi, että ensin kuitenkin pitää tuoda niitä säännöksiä eduskuntaan, joilla pyritään täyttämään
tekemään täytäntöön panemaan tämän vammaisten henkilöiden oikeuksista tehty yleissopimus. Ja siitä on nyt tehty sellainen periaatepäätös oikeusministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön kanssa, että yritetään ensi syksyn aikana tuoda ne välttämättömimmät säännökset koskien itsemääräämisoikeuden toteutumista ja kehitysvammalainsäädännön uudistuksia, jotta saataisiin tämä vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva yleissopimus lopullisesti ratifioitua. Et se on tarkoitus tämän syksyn aikana joka tapauksessa saada se ratifiointi loppuun toteutettua. Ja sen jälkeen sitten laajemmin vielä katsotaan tätä sosiaali- ja terveydenhuollon itsemääräämisoikeutta koskevaa lainsäädäntöä vähän tarkemmin, koska siitä edellisestä hallituksen esityksestä on jääneet pois esimerkiksi näitä oikeuspsykiatrisia potilaita koskevat tahdonvastaista hoitoa koskevien säännösten uusiminen ja näin on nyt sitten ajateltu, että pyritään saamaan sitten laajempi kokonaisuus tällä tulevalla hallituskaudella eteenpäin. Mutta että tätä ratifiointia edellyttävät säännökset viedään sitten syksyn aikana eduskunnalle. No niin, ja näitä edelleen näitä sopimuksia tässä lyhyesti. Sitten tämä kansainvälinen seuranta ja valvonta, niin siinä on todellakin nämä ensinnäkin lainkäyttöä ja tulkintaelimiä. Meillä on Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, jonka tuomioita pyritään hyvinkin tarkasti seuraamaan, ei pelkästään Suomen osalta, vaan myös mitä tuomioita siellä muiden maiden järjestelmien osalta olisi sitten mahdollisesti meilläkin otettava huomioon. Sitten nämä kansainväliset valvontaelimet, niillähän on tosiaan nämä määräaikaisraportoinnit, sitten on yksilövalituksia, on monille näistä YK:n ihmisoikeussopimuksien osalta, ja sitten on näitä valtioiden välisiä valituksia, mutta niitä nyt ei ole Suomen osalta mikään muu valtio tehnyt. Meillä on ollut järjestelmä kyllä, missä YK:n tasolla muut YK:n jäsenvaltiot pääsevät arvioimaan eri maiden järjestelmiä ja niin sanottu UPR-menettely, jossa sitten kaikki YK:n jäsenvaltiot voivat tehdä kysymyksiä silloin, kun Suomi on siellä kuultavana. Ja sen pohjalta myös nämä muut jäsenvaltiot voivat antaa suosituksia, mihin suuntaan olisi Suomen järjestelmää kehitettävä. Mutta että, ja näitä sitten myös YK:n toimielimelle annetaan seurantaraportteja, miten näitä suosituksia on toteutettu. No sitten todellakin, niin kuin tässä jo totesin, niin tämä Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, siellä on nämä yksilövalitukset ja niiden pohjalta on myös meidän hallinnonalan lainsäädäntöä niiden antamien tuomioiden osalta muutettu viimeksi nyt mielenterveyslakiin. On lisätty niin sanotun ulkopuolisen lääkärin arvio, kun puhutaan tahdosta riippumattoman hoidon jatkamisesta. Et aikaisemmin oli näin, että se sairaalassa meni kahden lääkärin kautta ja sitten hallinto-oikeuteen, jossa hallinto-oikeudessa oli myös tuomareiden lisäksi lääkäri arvioimassa, mutta tämä ei ollut riittävä järjestelmä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen mielestä, niin sen jälkeen sitten mielenterveyslakiin lisättiin nämä ulkopuolisen lääkärin arviointimahdollisuudet. No, Euroopan neuvoston ministerikomitea on Euroopan neuvostossa päätöksentekoelin myös tämän Euroopan sosiaalisten oikeuksien komitean antamien päätöksien osalta. Ja sinnehän tänne sosiaalisten oikeuksien komitealle annetaan määräaikaisraportoinnin yhteydessä tietoja, miten Suomen lainsäädäntö ja käytäntö toteuttaa näitä artikloja ja sitten myös nämä järjestökantelut, mistä Jyri Mattila täällä tuossa ennen kahvia olevassa jaksossa kertoi.
Ja sitten näitä tämä ministerikomitea antaa myös suosituksia, joiden kautta tehdään myös selvityksiä eri maissa, että miten nämä suositukset on toteutettu ja onko tullut lainsäädäntömuutoksia ja muuta. Ja edelleen niin tässä on tämä Euroopan sosiaalisten oikeuksien komitea, jossa valvotaan sen Euroopan uudistetun sosiaalisen peruskirjan toteutumista. Siinä on ennen käsittelyä, tai hetkinen täällä, kun annetaan määräaikaisraportti, niin sitten tämä sosiaalisten oikeuksien komitea käsittelee sen määräaikaisraportoinnin, ja sen jälkeen ne tulevat niin sanottuun hallitusten väliseen komiteaan, jossa hallituksen edustaja voi sitten näitä negatiivisia konkluusioita, joita on siellä sosiaalisten oikeuksien komiteassa tehty, niin artikloittain selvittää sille hallitusten väliselle komitealle, että mistä se johtuu, että mahdollisesti on tällainen negatiivinen konkluusio, mitä aiotaan tehdä. Ja sitten taas niissä tilanteissa, missä ehkä on katsottu, että sosiaalisten oikeuksien komitean tulkinnat ovat ehkä erilaisia kuin mitä Suomen järjestelmän ja lainsäädännön kautta tulkinta olisi, niin niitä pyritään sitten myös siinä hallitusten välisessä komiteassa tuomaan esille. Meillä on tulossa nyt, mä olen siinä hallitusten välisessä komiteassa sosiaali- ja terveysministeriön edustaja, ja sitten meillä on työ- ja elinkeinoministeriöstä toinen edustaja, koska nämä sosiaalisen peruskirjan artiklat hyvin pitkälti ovat näiden kahden ministeriön hallinnon alaa koskevia. Ja nyt toukokuussa on sitten, siinä on kaksi kertaa vuodessa viikon kokoukset, joissa sitten mennään eri jäsenmaiden tapauksia läpi. Eli kuten joskus olen todennut, että siellä se on sillä tavalla kuitenkin tämmöinen valvova komitea, että silloin kun käsitellään eri jäsenvaltioiden asioita, niin siellä todella pyritään katsomaan ihmisoikeusnäkökulmasta ja tietysti myös omalta osalta, jos omaa valtion järjestelmää arvioidaan, niin toki ihmisoikeusnäkökulma on se, mitä siellä pyritään tuomaan esille. Mutta sitten on tunnustettava, kun se on hallitusten välinen komitea, niin myös nämä poliittiset realiteetit siellä tulevat esiin eri jäsenvaltioiden ja myös Suomen vastauksissa, koska nämä vastaukset, mitä sinne annetaan, niin on kuitenkin menevät meillä ministeriössä virkamiesjohdon kautta poliittisen johdon viime kädessä katsottavaksi. Sitten todella tämä Euroopan neuvoston ihmisoikeusvaltuutettu niin on käynyt Suomessakin ja antanut myös suosituksia, joiden perusteella on tehty lainsäädäntöehdotuksia tai hallituksen esityksiä, mutta nekään eivät valitettavasti esimerkiksi tätä translakia koskevat muutokset. Siitä on hallituksen esitys ollut valmiina ministeriössä, mutta edellinen hallitus poliittisista syistä tai mistä lienee syistä ei sitä lakia vienyt eteenpäin. Toivottavasti tulevalla hallituskaudella saadaan se eteenpäin eduskuntaan. No niin, tässä oli näitä valvontakomiteoita lisää. Nämä todella jää teille sitten saataville. Eli mennään. Niin tässä oli tämä yleismaailmallinen määräaikaistarkastelu, tästä jo puhuinkin. Eli että siellä todella on sellainen tilanne, että eri jäsenvaltiot antavat omia suosituksiaan omasta näkökulmastaan esimerkiksi Suomelle. Ja sitten nämä suositukset käydään kyllä aika tarkasti läpi Suomen osalta. Ja osa niistä suosituksista on sellaisia, että ne eivät mitenkään sovi meidän järjestelmään, koska ne ovat todellakin näiden muiden jäsenvaltioiden omasta näkökulmastaan, oman järjestelmänsä kautta katsottuja suosituksia, niin ei välttämättä sitten
meidän järjestelmässä käy. No niin, täällä onkin vähän liikaa näitä. Aha. No niin, meni. Eli kansallinen toimeenpano ja valvonta, jos siihen nyt nopeasti vielä totean sen, että me ensisijaisesti noudatetaan tietysti tätä perustuslain 22 pykälää. Ja perustuslain perusoikeuksia koskevat säännökset ovat erittäin vahvana argumenttina koko sosiaali- ja terveydenhuollon palvelulainsäädäntöä, kun toteutetaan. Niitä katsotaan kyllä hyvin tarkasti ja sitä kautta myös kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia, jotka ovat olleet perustuslain ja perusoikeuksien taustalla, kun niitä on tehty. Ja Suomessa näitä ihmisoikeuksia, niiden toteutumista valvovat tietysti kaikki viranomaiset, mutta sitten erikseen myös eduskunnan perustuslakivaliokunta, tuomioistuimet, eduskunnan oikeusasiamies, oikeuskansleri ja tietysti kansalaisjärjestöt ovat tässä suurena tukena, kun on mahdollisuus viedä näitä yksilövalituksia tai sitten järjestökanteluja näihin kansainvälisiin komiteoihin. No, kannanottoja otetaan todella, kuten jo alkuun totesin, niin ministeriössä hyvin vakavasti. Meillä on arviointi niistä, selvitykset tehdään, usein asetetaan työryhmiä, niin kuin tuossa Yrjö-Mattilankin puheessa tuli esille, niin esimerkiksi nämä omaishoitoa koskevat kantelut, järjestökantelut, niin meillä oli jo sitä ennen asetettu näitä omaishoitoa koskevia työryhmiä, mutta sitten niiden kantelujen myötä myös vahvistettiin sen työryhmän työtä, eli otettiin myös näihin kantaa, ja niistä on nyt sitten työryhmäraportti annettu ja on valmisteltu lainsäädäntöä, jonka nyt toivomme, että saisimme tämän uuden hallituksen kautta eduskunnalle annetuksi. Sitten meillä on tämä valtioneuvoston perus- ja ihmisoikeusverkosto oli tällä hallituskaudella ensimmäistä kertaa ja tarkoitus on, että siitä myös tulisi jatkossa ja sen tavoitteena on muun muassa lisätä tätä valtioneuvoston välistä tietoisuutta, että mitä eri ministeriöissä tehdään, että ei pelkästään niin kuin yhden siilon kautta näitä perus- ja ihmisoikeuksia toteutettaisiin, vaan että se kokonaisuutena katsottaisiin, että mihin muuhunkin asiaan vaikuttaa, jos meidän sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädäntöä muutetaan, niin mitä se ehkä vaatisi myös näissä muissa ministeriöissä. No sitten näitä vaikutuksia on myös tiedotuskoulutus. Kyllä yritetään, on yritetty kaikki nämä vuodet tästä järjestökantelumahdollisuudesta kertoa. Nyt onneksi on sitten alkanut myös näitä järjestökanteluita tulla. Suomihan on ainoa maa, joka on antanut tälle Euroopan neuvoston järjestökantelua koskevaan sopimukseen sen mahdollisuuden, että kaikki kansalaisjärjestöt Suomessa voivat tehdä tämän järjestökantelun. Ja me olemme edelleen siinä ainoana maana. Muut jäsenvaltiot ovat antaneet kansainvälisille kansalaisjärjestöille tämän mahdollisuuden tehdä järjestökantelu, mutta Suomessa me on annettu kaikille kansalaisjärjestöille. No sitten tässä säädösvalmistelun kehittämisessä, niin kuin totesin, niin nämä yritetään ottaa huomioon. Ja meillähän on nyt ministeriössä valmisteilla tämmöinen opas ihmisiin kohdistuvien vaikutusten arviointia varten, joka on tarkoitus saada osaksi tätä säädösvalmistelun kehittämistä yleisellä oikeusministeriön tasolla niin, että myös muissa ministeriöissä yhä enemmän katsottaisiin näitä ihmisiin kohdistuvia vaikutuksia. Esimerkiksi Optula oli tehnyt nyt selvityksen, kuinka paljon lapsen oikeuksia on otettu huomioon eri ministeriöiden hallituksen esityksissä, niin vain 3% oli otettu näitä, ja sukupuolten tätä vaikutusarviointia oli tehty vain 6%. Eli tämä on nyt meidän ministeriön tavoitteena, että saataisiin levitettyä myös laveammin ja tietenkin myös omassa lainsäädännössämme entistä paremmin otettaisiin näitä huomioon. Ja näistä jo puhuinkin, tämä mielenterveyslain muutokset, jotka tulivat Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisujen jälkeen. Ja sitten tämä ikääntyneitä henkilöitä koskeva lainsäädäntö, siinä oli myös niin kuin näitä kansainvälisten komiteoiden suosituksia
taustalla. Tulevalla hallituskaudella, kuten on aikaisemmin todettu, niin meillä aika moni lainsäädäntö ikävä kyllä raukesi tässä viime hallituskauden aikana ja eduskunnassa, niin niitä yritämme nyt saada edelleen eteenpäin ja niissä myös entistä paremmin ottamaan huomioon nämä perus- ja ihmisoikeudet tässä sote-lainsäädännössä. Kyllä niitä perusoikeuksien toteutumista vahvasti tuotiin esille erilaisissa muistioissa ja myös hallituksen esityksen perusteluissa, mutta valitettavasti vaan sitten kaikki tuntui olevan sen kunnallisen itsehallinnon kautta. Ja meillä on myös tämä omaishoitoa koskeva lainsäädännön uudistaminen, myös asiakasmaksulainsäädännön kokonaisuudistus on vammaisten henkilöiden palveluja koskevan lainsäädännön uudistaminen ja mielenterveyslain kokonaisuudistus. Eli meillä on lähinnä nyt se, että kun me saataisiin tämä sote-lainsäädäntö ihan oikeasti maaliin ja mahdollisimman hyvänä, niin sen jälkeen nämä substanssilainsäädännöt, jos tuotetaan tai on ne palveluista kysymys, niin ne pystyttäisiin saamaan sitten niihin sote-rakenteisiin, mitkä ne sitten ikinä ovatkin. Kiitos. Varmaan aivan lyhyille kysymyksille muutamalle aikaa. Onko pikakysymyksiä? Joo, tässä vilahti tuo YK:n TSS-sopimus ja siinä se yksilöllinen valitusoikeus, niin sehän on aika uusi ilmiö. Ilmeisesti ihan tullut tänä vuonna, niin miten alustaja arvioi, että minkälaista vaikutusta tällä on perus- ja ihmisoikeuksiin? No, varmasti sen jälkeen, kun näitä yksilövalituksia alkaa sinne mennä ja niistä saadaan ratkaisut, niin kyllä ne otetaan ihan huomioon samalla tavalla kuin näiden muidenkin sopimusten tai sopimuksen valvojen komiteoiden päätökset. Kiitos. Joo, semmoista kyllä sanoit, että kumminkin niin kuin seurataan, että mitä erilaisia tulee huomioita ja kommentteja ja päätöksiä, niin onko teillä jonkunnäköistä sitten ihan järjestelmällistä tiedostoa, että mihin kerätään sitten, että mitä kaikkea on tullut ja mitä toimenpiteitä on tehty, että voidaan myös niin kuin seurata, että miten ollaan sitten reagoitu ja mitä on sitten tapahtunut esimerkiksi jonkun sitten komitean antaman huomion osalta. Vaan aina yksittäisten tapauksien. Joo, kyllä siis ulkoasiainministeriössähän seurataan kaikkien näiden sopimusten osalta. Ja sosiaali- ja terveysministeriössä ihan samalla tavalla meillä on luotu tämän eri osastojen välillä semmoinen niin sanottu perus- ja ihmisoikeusverkosto, jossa me käydään läpi näiden eri komiteoiden antamat suositukset ja sitten annetaan niitä siihen säädösvalmisteluun, viedään johtoryhmien, omien osastojen johtoryhmien kautta, viedään ne talon ministeriön johtoryhmään ja sitä kautta myös sitten sinne poliittiseen johtoon ministerikokouksiin saakka. Eli sitä kautta tuodaan esille, että mitä muutoksia tarvitaan ja kun meillä on nyt näitä laajoja kokonaisuudistuksia tuloillaan, niin niiden yhteydessä erityisesti on tarkoitus vielä katsoa. Mutta että siinä tehdään siis ne arvioinnit, selvitykset ja sitten mahdollisesti, kun selvitysten jälkeen päädytään siihen, että lähdetään uudistamaan lainsäädäntöä, niin sitten tulee työryhmä tai virkamiestyönä. Mutta että tavoite on. Ja nyt meillä on tarkoitus tässä tulevassa hallituskaudella, jos ja kun toivon mukaan saadaan tämä valtioneuvoston perus- ja ihmisoikeusverkosto jälleen, niin siinä tullaan sitten myös katsomaan niin kuin kokonaisuutena, että ei pelkästään yhden ministeriön näkökulmasta, vaan niin kuin kaikki valtioneuvoston ministeriöt on siinä mukana. Mutta niistä Kaisa voi sanoa tuossa tulevassa esityksessä. Kiitos. Kiitos oikein paljon.